Hei vaan kaikille, täällä on Laura Eronen. Me teen nyt video joulun ensimmäisestä päivästä. Eli mä menen nyt avaseet tuolta luukun. Ja siis tulee semmosia tehtäviä, mitä mun pitää suorittaa. Mutta Maria menee nyt avaseeseen. Mä olen tässä. Joo. Eli sieltä tuli semmonen, että mun pitää tehdä video nimeltään semmonen niin suomeksi tarkoitettuna, miksi mä oon tällainen. Mä nyt katon milloin mä se ehdin. Mutta joo. Eli siis joka jutussa tulee semmosia tehtäviä. Jos nyt ette käsken kuulut. Joo. Sitten semmonen. Ja tää on siis tosi. Siis tää oli niin nopea video. Eihän kukaan voisi siirtää näin nopeeta. Tätä nyt. Teidän pitää olla siitä. Koska kello on melkein 12 yöllä. Ja sori. Mun pikkusisko pieras. Joo. No niin. Joo, no niin. Mutta aloitetaanpas nyt. Ei me nyt aloiteta mitään, koska mulla on huomenna 8 aamulla siis koulussa. Meidän on nyt mentävä. Eli heippa! Heippa!